Moikka! Minulta kyseltiin näistä kristalleista, että miten niitä käytetään. Eli tosiaan siinäkin on tosi tärkeä se intentio. Eli ensinnäkin kun menet kristallikauppaan tai ostat niitä netistä, niin katso mikä kristalli sinun eniten vetää puoleensa ja valitse se. Ja näissä on tosiaan näitä eri ominaisuuksia kaikilla kristalleilla. Eli esimerkiksi ruusukvartsi on rakkauden kivi, hyvin lempeä, sydän chakran avaaja. Parisuhteissa ja parisuhteeseen haluaville suosittelen tosi lämpimästi. Eli parantaa rakkauselämää. Ametisti auttaa muun muassa erilaisissa riippuvuuksissa ja auttaa myös unen laadun kanssa, eli kannattaa laittaa ametisti yöpöydälle. Sitten on fluoriitti. Tämä on sellainen luovuuden kivi. Minä tykkään itse maalata, niin minä laitan aina fluoriitin siihen viereen, niin rupeaa niitä ideoita pulppuamaan ihan eri tavalla. Näitä on eri väreissä. Tämä on ihana vihreä. Sitten on muun muassa savukvartsi, yksi omista suosikeista. Tämä on erittäin maadoittava kivi. Silloin kun haluaa sellaista rauhaa ja turvaa ja oikein sellaista maadotusta, niin silloin suosittelen ottamaan savukvartsin käyttöön. Ja nämä tosiaan toimii intentiolla. Eli aseta se tietty kristalli sun vasemmalle kädelle ja oikealla kädellä aseta energialla se intentio siihen kristalliin. Esimerkiksi savukvartsi. Se on paras maadoituksessa. Minä pyydän maadoitusta ja turvaa ja rauhaa. Ihan mielessä voit intentiolla taikka ääneen asettaa sen energian tähän kristalliin ja sitten käytä sitä sun kehon lähellä. Voi myös kantaa ihan mukana. Näitä on tosiaan ihan eri kokoisia, on ihan semmosia milliriikkisiäkin kristalleja, että on helppo pitää jossain taskussa tai muussa. Ja sitten nämä on sitten enemmän sellaisen niin kuin energiahoitoon nämä isommat murikat. Suosittelen kokeilemaan kristalleja ja ottamaan ne käyttöön, missä kaikissa on aivan ainutlaatuinen ihana energia. Ja sitten jos et ole ihan varma, että mitä sinä haluaisit elämään tai mikä olisi se kristalli, niin valitse vuorikristalli. Eli kirkas kvartsi. Tälle voi asettaa periaatteessa minkä tahansa intention. Tämä on niin kuin sellainen NS-muokkautuva kivi. Hyvin monipuolinen ja todella kaunis. Tästä voi vaikka aloittaa, jos ei ole aikaisemmin kristalleihin tutustunut. Tästä voisi aloittaa ja sitten seuraavaksi suosittelisin tätä ametistia. Tämä avaa myös yhteyttä siihen spirituaaliseen omaan viisauteen. Suosittelen tosi lämpimästi.